Onko Suomi, nyky-Suomi, erilainen kuin se Suomi, mitä oli silloin, kun tulin Suomi eka kertaa jo asumaan yli 40 vuotta sitten? Onko eri? No tietysti on. Ja se pitäisi olla. Ei voi olla sama, ei voi olla se sama Suomi, valohairitse. Se voi olla se sama Suomi, kun mitä oli 40. Venezuelakaan, mistä olen kotoisin, missä synnyin, se Venezuelassa ei ole sama Venezuela kuin silloin. Espanja ei ole sama ja Ranska ei ole. Ajatelkaa vaikka Saksa tai tämä naapuri Venäjä. Se on, ne on eri maat, eri juttuja. No Suomikin on muuttunut. Mutta te tiedätte, että mä teen video, joka ne on espanjaksi ja sitten suomeksi ja muuten nyt on tulossa myös englanniksi tämä pieni uutinen sullekin, jos kiinnostaa. Aion myös pitää luentoja täällä englanniksi tai puheet täällä englanniksi tai opetusvälillä englanniksi. Mutta salakanavalla mulla on La Taverna de Miguel, joka toivon, että saa tilaa tämä kanava. Kyllä monta kertaa, kun mä puhun niille espanjankielisiä ihmisille, joka ne asuu latinalaisessa Amerikan Espanjasta, kun mä puhun Suomesta juttuja, meidän rakas Suomi, kyllä yleensä mä kerron niille aika positiivisia juttuja. Siis mä vähän niin kuin ylistän Suomi. Ja miksi mä ylistän? No tietysti sillä on monta syystä. Yksi on se, että no, miksi mun pitäisi kerro heille niin kuin mitä vaan huono asia tai ongelmia, mitä meillä voi olla tällä Suomessa, joka koskee meidän elämää nykyään Suomessa tai Suomessa ylipäätänsä, kun ei ne voi tehdä mitään. Se on vähän niin kuin, jos mä puhun tuolle latinalais-Amerikan, joo, Venezuelassa, Caracas, hirveästi väkivalta, ja sä ei voi luota, sä ei voi mennä ulos, ja varmaan joku heti voi jopa ampua sua, kun siellä on niin brutaali niin kuin tämä yhteiskunta. No ei se sulle kuulu, koska mun pitisi sitten paketoida se asia sillä tavalla, että sun pitäisi ymmärtää, mitä Venezuela on tai latinalais-Amerikassa. No samalla tavalla, kun mä puhun Suomesta, kyllä mä en voi mennä espanjaksi niille, joka ne asuu muualle kuin Suomessa, vähän syvemmälle, koska yksinkertaisesti ei kannata. En ole valmis vastaanottamaan mitään tämän tyyppisiä mielipiteitä. En ole tarpeeksi koulutettu, niillä ei ole tarpeeksi tieto Suomesta. Pikkuhiljaa, kun ne seuraa mun kanavaa, voi olla, että ne saa enemmän ja enemmän, mutta tässä vaiheessa voi sanoa, että suuri osa heillä ei ole. Mutta sitten on toinen ryhmä, kenelle myös puhun espanjaa, ja ne on ulkomaalaiset, ennen kaikkea latinalaiset, amerikalaiset ja espanjalaiset, ja ennen kaikki silti latinalaiset, amerikalaiset, joka ne asuu täällä Suomessa. Nyt on paljon latinalaiset, amerikalaiset Suomessa. Paljon tietysti, suhteellisesti paljon. Paljon enemmän on suomalaiset vaikka Espanjassa, no, vaikka kuinka paljon. Mutta tarkoittaa latinalaiset, amerikalaiset täällä Suomessa. Ja heille tietysti, mä puhun pikkusen vähän erillä tavalla. Heille mä yritäkin vähän niin kuin kouluttaa vähän, koska jos ne ei ollut täällä Suomessa tarpeeksi pitkään, ei ne välttämättä tietä, ne näkee ne asiat, mutta ei ne oikein ymmärrä niin kuin syvemmälle, miksi ne asia on, miten ne on. Ne tarvii vielä kielikoulutus, sen takia mulla on heille tarkoitettu semmoinen pikkusen yksinkertainen suomen kielen kurssi, semmoinen vähän niin kuin hauska, mutta kuitenkin on se kurssi, vähän niin kuin antaa niille neuvot ja niitä juttuja, miten opiskella, mikä tämä kieli on, kuinka tärkeä se on, että osataan ja kaikki. Ja sitten, ja myös tietysti heille, mä jo puhun vähän sillä tavalla, että mä kerron mielipiteet Suomesta, mä kerron heille, mutta samalla mä kerron sillä tavalla, että argumentoi, koska ne asuu täällä, että ne ymmärtää, miten tämä yhteiskunta toimii, missä ne syy. Esimerkiksi, kuitelkaa tämä. Minä siis monesta syystä olen, silloin kun oli tämä, että pitäisikö liittyä NATOon, joka espanjaksi on OTAN, muuten hyvä ollut merkki, onko se Lappeenrannasta?
Oliko se Savonlinna? Nyt mä en muista. No kuitenkin, jokaisen, se on tämä merkki, tämä ei ole mainos, mutta se on tämä merkki Otan, ja se on aika hyvä kyllä, markkinointi, mahtava keksintö, koska se Otan on, minä Otan, tietysti sä tiedät suomeksi, niin kuin olut Otan, ja sitten Otan on se espanjan ja ranskan kielinen tästä organisaatio, tämä NATO. No, se on aika hyviä siellä, se selitys, mitä tässä on ihan selvästi, se on provokatiivinen, tosi hieno. No, mä olin sitä mieltä, mä en oikein tykkää NATO. Mä ajattelin, että se ei ollut hyvä päätös liittyä NATO ja sitä, mutta hei, nyt tässä on se pointti. Minä ymmärrän sen. Mä ymmärrän sen erittäin hyvin. Ja se, että mä oon eri mieltä, että minun mielestä se ei ollut se taktisesti se paras vaihtoehto. Ei ollut se paras vaihtoehto. Minun mielestä paras vaihtoehto olisi aktiivinen diplomaatia, joka ei tarkoita, että rauha ja rakkautta joka asiassa. No emme voi olla tyhmää. Me tiedetään, että tämä vieressä meillä on maa, joka on aika vaarallinen. Ja meidän pitäisi, mutta se toinen linja, mitä meillä nyt on, tämä NATO, ei sekään ole hyvin sopiva. Ja arva, miksi mä ajattelen, että ei ole kovinkaan hyvä. Siis tämä on niin kuin se, koska mä tunnen tämä maa. Mä tunnen ihan hyvin Suomia, miten Suomen armeija toimii. Mä tiedän, mulla on kokemus, ei tarkoita armeijassa, mutta tarkoita hei, Suomessa paljon pitempi kuin monet suomalaiset täällä, koska olen ollut pitempi ja vapaaehtoinen Suomessa verrattuna monet ihmisiä, jotka on syntynyt täällä Suomessa, joka teille ei ollut vapaaehto, teille on vain sattuma. Mulle se on vapaaehtoinen. Ja mä sain tämän kansalaisuus, presidentti siihen aikaan Martti Ahtisaari, hän allekirjoitti itse minun hyväksyminen, niin kuin olla Suomen kansalainen, minun kansalaisuus. Siihen aikaan oli niin vähän porukka tässä maassa, siis ulkareita, että presidentti vielä viiti itse tehdä se. Mutta mä oon ylpeä siitä. Hei, jotkut voi olla, että se on ihan tyhmä, yksinkertainen asia. No voi olla, mä oon ylpeä siitä. Mä tykkään. Okei. Okay. Mikä siinä? No, sitten kun ajattelen, silloin kun mä oon kasvanut siihen aikaan Suomessa, siihen aikaan, joka on yli 40 vuotta sitten, joka me olimme niin kuin hyvin ylpeä niin kuin suomalainen ja suomalaisuudesta ja miten me pystymme pärjäämme, jos olisi joku konflikti tämä naapurin maan vastaan. Meillä me puhumme aika paljon sisiliiket, miten me toimimme meidän metsässä, miten me tunnemme metsän maa paljon parempi. Meillä on se kokemus, mitä meillä on aikaisemmin sodastakin, mitä on tehty. Meillä on äärimmäinen hyvin koulutettu armeija. Meillä on teknisesti ja myös tieteellisesti erittäin korkea taso. Taktisestikin erittäin hyvä, sitä mekin tiedämme ja mä voin takaa sulle, että meillä on. Sitten mä koen, että jos olla joku NATO, mehän pitäisi meidänkin kouluttaa ne muut, kun tulee se turkilainen, Turki kuuluu NATO, jos ei saatu tietämään, kun tulee se turkilainen meitä auttamaan, kun tulee se, mitä muuta se, joku muu, se amerikalainen meitä auttamaan, se espanjalainen meitä auttamaan täällä. Siis todennäköisesti meidän pitäisi ensin kouluta nämä tyypit, että ne pystyy olla tässä meidän maassa. Siis en tiedä Suomesta mitään. Ne amerikalaiset, jotka ne tulee tänne, mä oon seurannut esimerkiksi, kun niillä on ollut harjoituksia Lapissa, kyllä suuri osa heitä, en ne tiedä, nämä kaveri, joka on siellä jopa kenraalit, en ne tiedä Suomesta mitään, ne ihmetelee kaiken, ai kato, siitä, se oli hauska, ihan tyhmä, mutta, että, no, joulupukki, I know, for me, Santa Claus, he lives in Canada, in the North Pole, but I didn't think that it was joulupukki from Finland, no, tarkoitan, siis ne on tyhmiä asia, mutta se on meille suomalaisille vähän niin kuin herkkaa. Siis mä oon sen verran, voi olla tämä vähän simpeli, okei. Okay. Mutta jos joku sanoo joulupukki, eli Santa Claus, ja kaikki, mulle se on täältä Suomesta, tästä se on, korvatunturia siitä. Ja mä vielä voi kerro jutun, joka oli kuin Venäjä ja korvatunturia, joulupukki ja kaikki tämmöisiä tarinoita voisi kertoa. Mutta nämä porukka ei ne tiedä mistään mitään. Ei ne osaa kieltää, ei ne pysty ne nimellä.
pari kolme kaupungin tästä maasta, ennen tule ikinä oppimaan suomen kieltä, koska yleensä ne englanninkielisiä porukka, kerta Suomessa me puhumme heille englantia aina, ei ne tarvi, ei ne oppi. Sitten mulla on jopa opettaja yliopistossa, mä yliopiston opettaja, joka ne on ollut täällä, joka äidinkieli on englanti, ne on ollut täällä vaikka kuinka kauan, 10 vuotta, 15, ja heidän suomen kieli on hyvin heikko. Hei, meidän pakolaiset jostakin Syyriasta, Irakista ja niitä, jotka ne osa vuodessa huomattavasti enemmän suomen kieli kuin nämä opettajat ja akademikot, joka on sillä yliopistossa, joka äidinkieli on englantia. Siis tämä on niin kuin se juttu. No? Sitten mä tein video, mä oon niitä puhumassa monta juttuja, toivottavasti sä pystyt kärryillä täällä, koska tää on aihe, joka on mulle vähän niin kuin koskettava. Siis semmoinen tärkeä, että tää on minun maa, minun koti, Suomi, minun lapset, minun vaimo, minun anoppe, ukko, kaikki, siis minun elämä on täällä. Siis kaikki. Ja sitten tietysti se, että miten tämä toimii täällä Suomessa, se vaikuttaa meihin. Mä muistan, mä tein ei kauan sitten video, missä mä kerron sitten, että mä vaan huolissa Suomessa, nyky-Suomi. Ja mä koen esimerkiksi, että Suomi jotenkin, siis se voi olla merkivän, että mä oon vanha ja me ajattelen, että aina parempi, aikaisemmin on kaikki parempi. En mä usko, että mä en ole noin, mutta mä muistan kuitenkin se Suomi, joka oli vielä jopa 80-luvulla, eli viime vuosisata, vuosituhannella, 80-luvulla. Mitä ihmisiä, nuorit ja kaikki, kyllä ne tiesivät maailmasta paljon enemmän kuin nykyään. Sinne tiesi, ne oli niin kuin jotenkin ne tiedot, mitä oli, mitä heillä oli se tavani kakepati ja sirpa. Se oli paljon parempi kuin mitä on nykyään. Siis tämä on niin kuin, mä ymmärrän jopa yliopiston taso. Ja vielä se tapa heitä mielipiteen, silloin kun ihmisiä ei osannut, ne otti semmoinen vähän pikku nöyrä tyyli ja engosia, ne haluaa oppia ja kuunnella. Ja sitten sen jälkeen, kun heillä on tarpeeksi tieto, ne muodosti heidän mielipiteen. Nykyään on ihmisiä heittämässä mielipiteen niissä vaan, ja niillä ei ole mitään tietoa, sitä on se, eikä pysty yhdestä asiaa ja toiset. Esimerkiksi ne puhuu vaikka latinalais-Amerikasta. Kuitenkin, mä oon latinalais-amerikalainen. Kuinka paljon, siis mä luen vaikka mitä ihmisiä, joka ne kerroo asiaa latinalais-Amerikasta. Ja mielipiite, no onko siellä Venezuelassa on toi kommunisti Maduro, tai sitten toinen, no onko siellä ne kaikki ne latinalais-Amerikka, se on niin väkivaltainen paikka, että siellä tapetaan ihmisiä kuin rottat kadulla, tai sitten ihmisiä kuolee nälkää, ihmisiä, siis tämmöisiä, jotka ne on osittain totta, mutta ymmärrätkö nämä ihmisiä, mistä ne on puhumassa ihan oikeasti. Monen heitä ei osaa kieliä, ei osaa espanjaa. Eli heidän lähde on tietysti mitä vaan, mitä tulee yleensä Suomessa, joko se on joku vähän niin kuin yksi ja ainoa lähde, vaikka yksi ja ainoa totuus. Eli he ne voi muodostaa ja hanke tieto eri lähteitä. Sitten vielä, kun sanotaan vaikka kuinka paljon, jos mä tein pieni tentti niille, kuvitelkää, että meillä on semmoinen väittely, no jonkun kanssa. Ja sitten te väittely, ja mä sanon sille, että okei, sä oot sitä mieltä latinalais-Amerikasta. Aloitetaan pieni testi ennen kuin me voimme aloittaa puhumaan. Tiedätkö siinä, kuinka monta asukaita on suurin piirtein Meksikossa? Toinen, tiedätkö siinä, mikä on se maailmalla se toinen maa, missä on eniten espanjankielisiä ihmisiä? Mä annan sulle se vastaus heti tästä toinen, se on Yhdysvallat. Tiedätkö sinä esimerkiksi, mikä on Ecuador tai Peru talous ja vientituote, tärkeintä vientituote? Tiedätkö sinä latinalais-Amerikan historiasta jotain? Voiko sä nimeltä pari tai kolme henkilöä? Mitä sä voisi kertoa vaikka traditio, uskontot ja niitä, jotka ne liittyy latinalais-Amerikaan? Tiedätkö, mitä kieli puhutaan Brasiliassa muuten? Tämmöisiä juttuja. No, se tarkoittaa, että tämä on perus, ihan perus Wikipedia-juttuja. Ja suuri osa, joka niillä on mielipiteet.
niillä ei ne osaa, ei ne pysty edes vastaamaan ihan perusasiat. No, kun kysymys on Suomi täällä, minäkin ymmärrän samalla tavalla, että jos mä oon puhumassa muille tässä minun kanavalla Taverna de Miguel, mä en voi olettaa, että se toinen tietää Suomesta paljon mitään. Tämä on se. Suomi on hyvin, hyvin pieni maa, siis puhumassa koko. Ymmärrätkö sinäkin, että Suomi on niin pieni, että jos sille laitetaan jossakin latinalaisessa Amerikassa, olisi vähän niin kuin Paraguay. Mitä sä tiedät Paraguaysta? Varmaan paljon mitään. Tiedätkö, mikä on Paraguay pääkaupunki? Todennäköisesti ei mitään, ei tiedä. No kuitenkin, ei voi olla kuitenkin, että tiedät kuitenkin. Mutta tarkoittaa, se on vähän niin kuin se on sellainen pieni asukas, mitä meillä on edes 6 miljoonaa, 5,5, se on pysähtynyt suurin piirtein siellä. No, ne ulkomaalaisia, niillä on monta lapsia, mutta kuitenkin. Eli se on pysähtynyt siinä, suurin piirtein, 5,5. Ja siis toi, siis on vähemmän suomen kielin puhuja kuin esimerkiksi kieli kuin quechua. Tiedätkö quechua, mikä se on ja missä sitä puhutaan? On vähemmän todennäköisesti espanja, suomen kielen puhuja, suomen kielen puhuja, kuin neljäs osan asukasluku, mitä on Meksikon pääkaupunki. On enemmän, siis ymmärrätkö tämä juttu, eli ei voi vaatia, että joku tietää Suomesta mitään, siis se on noin. Ja sen takia ne muut, joka tulee tänne, ei ne alussa tiedä mitään Suomesta. Siinä noin se on. Sitten kun mä oon tekemässä nämä videot ja mä puhun niille espanjankielisiä jotain Suomesta. No tietysti mun pitäisi aina aloittaa sitä, että ei se tietä. Ja minä vähän antan niille tieto Suomesta. Yleensä ne tieto, mitä mä sen yrittää olla vähän niin kuin hauska, positiivisia juttuja. Mä en rupea puhumaan niin kuin Natosta ja armeijasta sillä niille, koska esimerkiksi tämä on tärkeä juttu ja sodasta ja kaikki, koska ei ne ole vielä valmis ymmärtämään. Silloin kun niillä on se pohja ja on kiinnostunut ja osaa, niin kuin sitten mä voin avaa niin kuin uusia asiat niin kuin Suomesta, mutta alussa ei, puhumme puuro, puhumme marjoista, puhumme juustohöylä, erittäin mielenkiintoinen laite, työkalu, mä en sanonut työkalu, keittiöväline. Sitten en mä tiedä, semmoinen saunasta, kuuma, kylmä, tämmöisiä juttuja. Se on se. Mutta on toinen ryhmä, joka ne on ne, joka asuu täällä Suomessa, ne espanjankielisiä, joka asuu Suomessa. Yleensä latinalais-amerikkalainen, mä tarkoitan myös espanjalaiset. Espanjalaisetkaan ei ne tiedä Suomesta paljon, mitä vaikka ne on Euroopassa. Siis mä oon tavannut ihmisiä, jotka ne ajattelee, että kaikki suomalaiset ovat lapones. Eli olla suomalainen on sama kuin olla lappalainen. Ja ihan sitä, silloin kun ne näki sun nama, siinä joo, se valia suomalainen, ne näki, koska ne on niin paketoitu sitä, kyllä se näyttää vähän niin kuin se olisi semmoinen, en mä tiedä, asialainen, mutta vaalea. Kato ne silmät, ne on pikkusen vähän niin kuin asialaiset silmät ja kaikki, vaikka se on vaan. Eli ne näki, joo, sama kuin se on noin, se on, miten se on se juttu. Ei ne tiedä mistään mitään näistä. Ja latinalaisissa, amerikkalaisissa vielä vähemmän, mutta ne, jotka on täällä Suomessa, he, jotka ovat täällä Suomessa, niille mulla on mun kanava tässä, joka toivon sinä suosittelekin. Mä kerron heille kuitenkin, miten Suomessa pikkusen enemmän. Ei pelkästään se, kun ne asuu jo Suomesta, mutta mä haluan, että ne integroi tässä Suomessa. Mä haluan, että ne ymmärrä, miten tämä yhteiskunta toimii. Että ne ymmärrä meidän historia, että niillä on tietoja, niillä on halu ymmärtää, mikä tämä tarkoittaa olla suomalainen. Miten tämä maa on rakennettu. Miten me on tullut tähän pisteen, missä me nyt ollaan. Nämä asiat mun pitäisi tehdä kerro niille. Ja välillä tietysti, kun joku, joka ei ymmärrä nämä videot, mitä mä teen espanjaksi, näytellä, no mistä hän on puhumansa, mitä tämä Uko puhuu ja sitä. No se, mitä mä voin sanoa sinulle, että sä voi olla ihan varma, jos sä oot huolissa, että mä puhun jopa suomesta, jopa voi sanoa, niin kerta ne on ulkomaalaiselle tai ei suomalaiselle. Mä yleensä kerron semmoinen paljon positiivisemmin kuva kuin mitä oikeasti uskon itse. Miksi mä kertoisin niille paljon enemmän huolia, koska en ole vielä valmis vastaanottamaan kriittinen ajattelu, pikkuhiljaa. Mutta tietysti mulla on mielipiteet, esimerkiksi
Veikkaava sitten tein video, mitä mä sanoin, onko suomalaisen asenne muuttunut, siis tarkoittaa, onko nämä nykysuomalaiset ei niin ystävällisiä kuin mitä ne oli 40 vuotta sitten, silloin kun mä tulin Suomeen. Ja mä sanoin, että kyllä minun elämästä mä koen, että nyt suomalaiset ovat paljon etäisiä, ei ne ole niin ystävällisiä kuin aikaisemmin. Ja mä sanon myös, että mä ymmärrän se syy. Mä ymmärrän, koska silloin meistä oli muutama ulkareit ja me olimme semmoinen kuriositeet, mielenkiintoinen kuriositeet. Nyt on niin monta, että se on vähän niin kuin, mä oon nähnyt niitä, ei ole mitään mielenkiintoista. Ei vaan sitä. On niitä niin paljon, että ne jo elämä, että nyt hyviä ja huonoja, pahoja ja rosvoja ja kaikki aika niitä hyviä ja huonoja. Eli tulee uutisia, missä on ihmisiä, jotka ulkarit, joka ne tekee paha tehoksia ja kaikki. Ja tietysti ne antaa huono kuva koko porukalle ja koko ryhmälle. No, mikä sinä, mä ymmärrän se, mitä mä sille voin. Siis mä muistan, monta vuotta sitten oli yksi venezuelalainen, oli se joku, mikä hän oli? Hän oli, en mä tiedä, oliko se taksi vai chofer, joku siellä suuri lähetysty, niin kuin chofer, no niitä, joka kuski. Ja joten asia tapahtui hänen kanssa, joka liittyy vähän joku rikosta, joten hän oli venezuelalainen. Ja meistä oli vain, mä en tiedä, 13-14 venezuelalaisen Suomessa. Ja mä otin se, vaikka mulla ei ole mitään tekemistä toi henkilön kanssa. Mulle se oli vähän, wow, mä havetti itse, vaikka mulla ei ole mitään tekemistä toi henkilön kanssa. No tietysti minunkin pitää kasvaa tällä tavalla, että vaikka itse olen muualla syntynyt, kyllä se, mitä ne käytät on ne muut ulkomaalaiset Suomessa, ne, joka tekee hyvää tai pahaa, ne on ne, se on minä. No, tämä on selvä. Mutta silti olen huoli asiasta. Ja sitä mä kerron esimerkiksi tuossa videossa. Mun mielestä rasismi on paljon, se on eri asia olla vähän niin kuin jonkinlainen xenofobia tai ulkomaan pelko tai ei tykkätä, mutta eri on rasismi. Ja vaikka monet käyttävät, varsinkin vasemmistolaiset käyttävät rasismisana niin kuin joka asiasta, rasismi, varsinainen rasismi on erittäin vakava. Ja on ihmisiä tässä niin kuin, ja politiikassa näkyy, missä on vahvasti se rasismi. Ja sitä mä oon huolissa. Mä oon tietysti huolissa ja mun tehtävä on. Sen takia minä, joka elän kuitenkin suhteellinen rauhallinen elämä, voi sanoa niin, mä oon mukana monessa projektissa, joka liittyy politiikkaan ja joka on vienyt minun siihen vasemmiston ja hyvin äärivasemmiston, koska siellä alueella on helpompi tehdä rasismivastainen töitä kuin se oikeisto Suomessa. No se on noin, se on, mulle se on toi alue on parempi. Mä tässä maassa olen, mä tiedän sanoinko se aikaisemmin, mä ollut tässä mukana monessa asiasta, siis monta erilaisia projekti, joka ne liittyy ihan bisnesmaailmaan. Eli joka ne liittyy ihan viestintää suomalaiselle yrittäjälle latinalais-amerikan markkina. Jos katsoo minun nimi Miguel López Jyväskylän yliopisto, saa katsoa siellä minun CV lyhennetty. Ja sillä nämä kaikki ne listat, mitä luentui jo, mitä minä olen pitänyt, ja aiheet ja seminaaria kaikki mitä on. Mä olen opetanut tietysti Espanjan niin kuin pääasia täällä, mutta ei vain Espanja. Espanjan latinalais-amerikan opinnot. Ja tämä on tarkoittanut koulutus monelle tuhansille ihmisille tässä maassa. Tämä muuten sisältää se idea, että mä olin laskemassa toisessa päivässä. Mä oon maksanut varmaan minun elämässä Suomessa. Voi olla yli, mä tiedän, 300-400 000 euroja veroja esimerkiksi. No, semmoista. Eli kyllä tietysti kun on olen täällä. Tietysti on niitä asioita, jotka mua huolestuttaa. Ja mä koen myös sitä kokeneet henkilö, joka on syntynyt ulkomailla. Mulla on tehtävä kouluttaa niin kuin ne ulkarit espanjankielisiä. Mä voin kaikki, mutta joka ne on täällä, että ne ymmärrä, miten tämä yhteiskunta toimii. Että ne tietää, mikä on heidän oikeutta ja velvollisuuksia. Ja suurin osa, mulla on myös se hyvä tuuri, että suurin osa espanjankielisiä, mitä ne on täällä, latinalais-amerikalaiset, ne elää hyvin rehellinen ja elämä. Ne on töissä, ne on taistelija, eri juttuja. Taistelija tarkoittaa sitä, niillä on ravintolat, niillä on pieniä yrityksiä. Yleensä ne on pieni yrittäjä, joka ne liittyy tämmöisiä
terveystieteitä, ne liittyy siihen musiikkiala, tanssi ja kaikki nämä salsa homma ja kaikki ravintola. Siis on monta sitä, plus ihan koulutettu niin kuin yliopistotutkija ja niitä on vaikka kuinka paljon. Sitten latinalais-amerikalaiset täällä. Elikkä sitä, mutta niitä tietysti mun pitää silti yrittää, että ne ymmärrät tasvallinen tai niin hyvin kuin mahdollista, missä ne on ja missä ne asuu ja mitä tarkoittaa tämä maa, että ne ymmärrä meidän historia, miksi on esimerkiksi, vaikka äsken alussa sanoin, että mä en ole samaa mieltä, että on järkevää olla Natossa, koska minun mielestä on taktisesti väärin, mutta mä ymmärrän se täys. Se, mun mielestä, jos verrata sitten, että Suomi, jos, silloin kun tuli se hetki, tämä koko konflikti, no ei tehdä mitään, ei päätetä mitään. Toi on pelkurityyli, toi ei voi tehdä. Mitä tehdä joku päätös? Joku sä päätäs, että lähde niin kuin se linja, mitä mä olisin halunnut, eli semmoinen rauhanomainen linja, missä Suomi vahvistaa se asema, nimenomaan maa, joka toimi niin kuin länsi ja itä siltä, niin kuin on ollut semmoinen, sanotte perinne, mitä meillä on ollut täällä valitettavasti, mutta noin se on toiminut, monessa se oli, historia on mennyt noin, mutta se on ollut meidän juttu. Ja kun, mutta jos mentiin nyt Naton ja se on sitten, no se on sitten se, sitten me olemme nyt mukana ja nyt se tarkoittaa, että on oltava. Ei ole semmoinen nyt peleily, että nyt okei, okay, no, sä oot mukana, sä oot. Ja sä seuraat ne sääntöjä ja ohje, joka liittyy olemaan tässä organisaatiossa. Ja ota se nyt vakavasti. Se oli se päätös. Sä elä sen päätös mukaan. Minun mielestä ei ollut hyvä päätös. Mutta nyt minä en rupea nyt vastustamaan sitä, koska se on liian myöhässä. Nyt minun pitäisi vaan yrittää, että nimenomaan se vahvistaa, että myös suomalaiset tajuavat, mitä se tarkoittaa ja mitä riskit siinä on. Esimerkiksi yksi riski, mitä on, ja se yhdessä videossa mä puhun tästä, on se, että voi olla, ja Suomen liittyy NATO, se tarkoittaa, että jos on joku konflikti, tämä naapuri imperio on vasta, eli se tiedä mikä naapuri toi, se tarkoittaa sitä, että me olemme etulinjassa, eli tämä on kai jo selvä juttu. Tämä on selvä asia, mitä se tarkoittaa, vaikka kuinka hyvä me olemme niin kuin sodassa, meillä on hyvä aseita, hyvä koulutus, erittäin kaikissa tulee tuhansia ihmisiä, jos voi olla satojen tuhansia ihmisiä elämään, nuoret. Nuoren joku voi olla sinä, joka olet katsomassa, tämä voi olla, että sinä olet yksi niistä uhri. No. Mutta se on se päätös, noin se on ja noin se elämä on. Harmi, surullinen, mutta noin se on. Ja varma sinä olet valmis antamaan sun elämän meidän muut ihmisen takia, joka asuvat täällä ja muut maan puolesta, koska tämä kun ollaan etulinjassa ei tarkoita, että sä oot puolustamassa eivän Suomen kuin länsimaiset arvot. Eli okei, se on hyvä noin, siis se on tehtävä ja se on noin, mutta kai se pitäisi tajua. Ja sen takia myös pitäisi tajua, jos olisi tämän tyyppisiä konflikti, se pitäisi tajua, että pitäisi miettiä plan B, plan C. Ja sen takia yhdessä viisessä mä sanoin, että me voi olla, että Suomessa pitäisi lähteä joku pakko. En mä tarkoita, että ne on pelkuri. Siis mä en tarkoittanut sinä, nuori taisteli, joka menet sinne taistelemaan, sä ota sun asiat tekemään sun työ, mitä sulle kasketa. Voi olla, että se kaske on joku NATO-ihmisen Turkista tai Espanjasta, ja sinun pitää vaan totella. Noin se on, tai jenki, se toimii noin. Tämä on se, missä me ollaan. Ja minä en tykkä, mutta mä ymmärrän sen, ja se tehdään. Ja minun lapsetkin tulee tekemään, eli tämä ei ole pelkästään sinä, minunkin nuoret siellä. Sama, okei. Okay. Mutta voi olla, että tietysti pitäisi olla se plan B. Sun pitäisi säilyttää tietysti yksi kansa, niin kuin tämä pieni maa, kun Suomi on. Se voi olla, että on ihmisiä, joka pitäisi lähteä pakoon. Lapset esimerkiksi, ja voi olla muutama naiset, ei kaikki, mutta tarvitaankin naiset kuitenkin siitä. No, ne synnyttäjä. Ymmärrätkö tässä, mitä mä tarkoitan, että tämä on aika julma, mutta noin miten se on. Eli sä ei voi niin kuin sillä, sun pitäisi olla se plan B, mitä teet. Ja sen takia mä sanoin, että latinalais-Amerikka, joka on erittäin kaoottinen, huono, väkivalta, epävarmuus ja kaikki, mutta ei jokaisessa paikassa, on maan osa, missä olisi hyvä,
monet lähtee, että ne kanavat ne pitäisi olla auki. Ja minä esimerkiksi täällä Suomen kansalaisella, joka on hyvä suhte latinalais-Amerikan kanssa, joka ymmärrän sillä, kyllä voi olla, jos mä elän silloin, että yksi minun tehtävä vanhana ukkona ei ole lähteä taistelemaan siellä, koska mä oon varmaan ongelma monelle nuorille, että papparainen pois täältä älä auta. Mutta mulla voi olla eri tehtävä. Esimerkiksi auta ihmisiä täällä, joka ne jää, joka ne voi löytää semmoinen elämä varmuuden vuoksi, että jos asiat eivät toimi niin hyvin kuin mitä me toivomme. Siis nämä asiat ne on hyvin realistisia asioita, jotka pitäisi miettiä ja pitäisi olla valmis miettimään. Koska, ja mä uskon, kun mä uskon tähän valtioon, mä uskon, että se on mietitty jo, se on jo mietitty. Ja mä täällä julkisesti tässä kanavassa kerron sitäkin, koska todennäköisesti minäkin ja mua kutsutaan auttamaan tämmöisiä tehtävän. Siis noin se on. Mutta niin kuin sanoit, tämä tarina, mitä Juri sanoo, ei ole välttämättä kuulu muille, joka ne asuu Suomessa. Nämä on meille täällä. Silloin kun puhun Suomesta muille, puhun tasavaiheessa vielä tavallisia asiat ja sitä, miten se on. Koi välillä voi olla joku ongelma. Alkoholismi Suomessa se on suuri ongelma. Huumet, se on suuri ongelma enemmän kuin ikinä. Tämä on menossa aika huonosti. Katso itse siellä Helsingissä, jos asut siellä, miten vakava se ongelma alkaa olla. Gangsterin alue, joka ne on gangsterisoitu ja sitä. Ne on ongelma, joka meillä on täällä niin kuin konkreettisesti. Niitä mä voin kerro muille ja verrata. Mikä on tilanne siellä Espanjassa, Madridissa? Mikä on tilanne siellä Tukholmassa? Mitä on tilanne tuolla Roomassa? Ja ne on semmoisia juttuja, että me voimme vähän verrata ja vertaistuki yrittää löytää ratkaisu niiden ongelmia, mitä meillä on täällä, mitä meillä on jo. Mutta tämä on niin kuin eri asia. Mutta nämä vakavampi asiat, no, joka ne liittyy sotaan ja suuria ongelmia, kyllä mä kerron teille ja kommentoin, ja se on yksi mielipite. Ja mä teen se, sanoisin, että jopa nimenomaan, koska olen niin ylpeä ja haluan, että tämä maa, meidän Suomi, tämä maa, joka vähän, se itsenäisyys ei ole kuin vähän yli 100 vuotta, joka tarkoittaa 2-3 sukupolvi, tämä on se mikä se on. No, toivottavasti tämä tarina jatkuu. Jos me haluamme, että tämä Suomen tarina maailmassa jatkuu, kyllä meidän pitäisi suunnitella ne asiat hyvin. Meidän pitäisi olla plan A, plan B, plan C, plan D ja mieti, missä me ollaan. Ja mitä se on meidän vastu, mikä on velvollisuuksia ja mitä ratkaisuja meidän pitäisi tehdä ja ottaa, jos on joku konflikti. Ja nämä pitäisi miettiä nyt. Nyt on se hetki, kun sitä mietitään. No, tämä oli semmoinen vähän pitkä tarina. Toivottavasti se oli teille selvää, mitä mä täällä ajan ja tarkoitan. Ja muistakaa, että tämä kanava kuitenkin, vaikka puhun jo niin vakavat asia, kyllä tämä idea on, tämä on taverna, tämä on baari. Hei, tämä on baari. Ja vaikka se on kotona, se on baari. Ja minun kotibaari, missä juodaan olutta ja bissejä ja pieni paukku sitten ja vodka ja kaikki tämmöisiä kossuja. Tietysti tämä, tällä kanavalla me puhumme aina niin vakava asia, me puhumme niin kuin hauskat asiat ja kaikki semmoista. Ja tällä kanavalla suosittelen myös, että sä liity, koska jos sä haluat heitä ja haluat mielipite latinalais-Amerikasta, sä haluat tietää latinalais-Amerika oikeasti, haluat tietää. No tällä sulle yksi asiantuntija, joka kerro sulle, kysy minulta, minä vastaan, mä valmistan sulle luentoja tai tuntia tai keskustelu tai tilaisuuksia täällä, missä me voi puhua Meksikosta. Mä nyt olen valmistumassa yksi video, joka liittyy Meksikon talous esimerkiksi. No semmoista, ja se voi olla mielenkiintoinen. Sitten sä tiedät esimerkiksi, että jos Meksikossa asiat menee huonosti, esimerkiksi Meksikolla olisi niin kuin suuri velka, ja sillä on velka, joka ei pysty maksamaan sille amerikkalaiselle pankille, Morgan, Bank of America, mikä pankki, se vaikuttaa sinun asumistuki Suomessa ja se vaikuttaa sinun asuntolaina Suomessa, se vaikuttaa sun rahat Suomessa. Joo, mitä tapahtuu Meksikossa? Meksikon suuri maa, sen vaikutus on suuri. Sitä kutsuttiin aikana se tequila-efekti.
Mutta palataan joskus tämmöisiä juttujakin. No niin, hei hei, kiitos kärsivällisyydestä ja nähdään sitten täällä kanavalla. Hei hei!